Jääskylän taistelussa kokemuksella. Kolme vuotta tehdään töitä ja ei ole pelkkää kermakatkua ja vaalia. Meidän ideologian juuret johtaa vakaviin kysymyksiin oikeudesta omaan ideologiaan. Ja tänäkin päivänä, kun me ollaan tänä viikonloppuna pohdittu, ei aina ole helppoa tietää, minkälainen tilanne on vaikka Syyriassa, Egyptissä. On hyvin vaikea ottaa kantaa. Miten aikanaan meidän toverit silloin tiesivät, että missä taistelussa mennään? Kyllä meidän toverit sydämessään tiesivät, että työväenliike kutsui heitä taisteluun. Ja tämän vakaumuksen puolesta he kuolivat. Kaikki eivät olleet varmastikaan edes kerenneet pitkälle elämässään edetä. Siellä oli paljon nuoria, siellä oli merkittävästi myös naisia mukana näissä taisteluissa, miksi esimerkiksi tässä lähettyvillä oleva silta on hyvin merkittävä taistelutanner, jossa viimeiseen asti, oliko se Tampereen Valkeakosken naiset taisteli viimeiseen asti siellä. Minusta ei ole ollenkaan huono asia, että me aina käydään täällä meidän edustajakokouskauden alussa vakavoitumassa ja toteamassa se tosiasia, että tänä päivänä on vielä paikkoja maailmassa, kuten äsken mainitsin, jossa sisällissodan kysymys on ihan arkipäiväinen asia, jolloin tarvitaan hyvin vahvaa luokkakantaista näkemystä ja analyysiä, uskallusta sanoa asioista, kieltää väkivalta ja sanoa, että rauhalla pitää olla mahdollisuus. Ja työväenliikkeen vaatimukset on jossain päin maailmaa vielä myöskin verisiä kysymyksiä, joten näihin sanoihin haluan avata meidän keskustelijan työkauden ja esitetään pieni hetki hiljainen sellainen meidän tavereiden.